4,5 minuuttia vielä, ei mitään. 30 seconds. Rauhassa vaan. No niin, huolella nyt. Helppoa. 20 sekuntia. Ei oo kiirettä mihinkään. Tule appia vaan. No niin, huolella irrotus. No niin, ja tarkat askeleet. Ja viimeinen sinne ja pystyy vaan. Ja kun opet vielä! Nosta se! Ja rohkeasti nyt! Alas! Nouse! Pidä! Hei! Good lift by Matthias Wipering.